No, ainakaan se on ollut lyseolainen ja sitä paitsi, mitä se edes tekee täällä lukiolla? Ei se kuulu tänne. En mä voi olla ainut kerran syytetään, ihan oikeesti. Tuliko alustavat? Osa tuli tänään aamusta. Mä en tiedä, että ne voi mennä kaksinumeroisiksi ne pisteet. Toivottavasti ne pisterajat vielä laskee. Ai kertoisinko? No en. Tosissas? Sipsejä? Mitä vi... Alustivien tuleminen on herättänyt Jodelia taas entistä enemmän ja nostanut tunteita pintaan. Kaikki se vaiva ja sit joku biljardipoju tulee ja saa Vilsasta ällän. Noniin, sehän meni ihan hyvin se välikoe. Tai siis sun tasoon nähden hyvin, mikä ei tietysti ole paljon, mutta miten se PowerPoint edistyy? No, en oo ehtinyt sitä vielä ottaa. Noniin, sä oot tullut siis mestarin tykö oppimaan asiaa. No, sähän mut tähän pyysit. Noniin, antapas kun mä näytän, miten se tehdään. Noniin. Noniin, mä oon 8 vuotta opettanut tässä koulussa ja oikeastaan tää on mulle enemmän kuin pelkkä koulu, että tää on iloja ja tulojen lähde ja mä puhuisin jopa gradia perheestä. Ja on hyvä näyttää opiskelijalle esimerkkiä aloittamalla oppitunnit aina ajoissa, niin kuin nyt teen. Noniin, kattokaas nyt. Hyvissä ajoin, eli runsaat 5 minuuttia vielä ennen kuin oppitunti alkaa, ei mitään ongelmaa. No, oppitunnihan piti alkaa 9.45, joten nyt on mennyt jo 10 minuuttia. Okei, no tänään me käsitelläänkin ajan subjektiivisuutta. Mutta piti käydä kiintymyssuhteita tänään sen aikataulun mukaan. Aikataulusivulla kyllä luki, että opettaja pidättää oikeudet muutoksiin. Tää on ihan siis turhaa silkkaa entropiaa. Nää vaan täällä niinku, tää menee ihan, nyt mä en ymmärrä, että tää menee ihan epäjärjestyksessä. Asiat, minä yritän puolustaa tätä systeemiä, miten tätä toimii. Ja luulis sitten, niin tää sit menee tää ihan epäjärjestyksessä tälleen. Mä en käsitä tätä, että tää on ihan väärin.
Tää on ihan tyhmää. Eikö me olla täällä opiskelemassa eikä pelaamassa? Siis mähän opiskelen tässä todennäköisyyksiä. Sanopahan vaan, että noi sivutyöt voisit jättää vapaa-ajalla. Sairasle? Tää ei oo sairasle. Tää on mun päätyö. Koulu on mun sairasle. Jahas, morjentes. Oliko tänään niinku kaupunkisotaa meillä ohjelmassa vai kuinka? No niin, hei, aika tehdä tiimit. Mä ajattelin, että kokeillaan tänään jotain aivan uutta ja jännittävää ja tehdään jako 2. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Okei. Hyvä, sehän meni ihan kivasti. Sinä ja armeijassa tuutte kyllä häviämään. Se on vääjäämätön se häviö. Itse asiassa häviö on vääjäämätön, mutta kelle on eri kysymys? Mä oon harjoitellut YouTubesta oikeanlaisen heittotekniikan. No niin, hei, täällä olisi vielä vankilassa vähän vapaudu vankilasta korttia vailla meille jengiä, että tuleeks tänne vai... Kyllä rupee olemaan tuo kello sen verran, että... Hei, pitäisköhän me ruveta keräämään kamppeita tuonne varaston puolelle? Mä asuin eka. Mä olin ihan varma eka. Mä oon ihan varma. Mä asuin kyllä niin ekana. Kyllä mä asuin. Toi oli niin selkeä. Ei, mut se oli niin selkeä. Oikeesti. Se mikä oli selkeä, että minä osuin Minä olin eka. Minä olin eka. Minä pääsin. Nyt loppu. No itse asiassa eihän se 2 taistokaan yhtään haitaksi ole, kun kilpailuhan tunnetusti vaan parantaa tuloksia. Voisitteko te please paljastaa edes jotain, mitä se puhuu musta? Tai silleen niinku, vaikka ihan pieni sana vaan, ei mua silleen nyt hirveästi kiinnosta, mutta silleen, jos voisitte niinku edes ihan vähän vaan niinku paljastaa tai niinku, et sanooko se musta mitään tai silleen, tai ei mitään, voitteko te lopettaa tuon kuvaamisen? Paras paikka istua ruokalassa on just tässä, missä näkee kaikki hahmot. Biljardipoju. Vitsi, se on hyvän näköinen. Siis oh my god, se hiukset. Jep. Kuulitteko se? Se sai 3 L:ää ekaa kirjoituskerralla. Niin täydellinen. Joo, ja miettikää, Vilsa, Enkku ja pitkä matikka. Pitkä matikka. Pitkä matikka. Eka yritys. En oo koskaan istunut ruokalan toisella puolella. Pitää vaan varoa, et missä juoruilee. Nyt ihan vaan sellainen tiedoksi vaan teillekin, että takkien käyttö koulun sisätiloissa on kiellettyä ja vähän kunnioitusta, koska noin pöydät tuossa, jalat pöydällä, ne ei kuulu mun mielestä peruskäytöstapoihin. Miksi ihmeessä? No ensinnäkin koulun järjestyssäännöt kieltää sen. Ja toiseksi se kuuluu semmoinen hirveän narina ja rahina ääni ja semmoinen hankaus, kun te liikutatte teidän käsiä ja kaikkea, niin se häiritsee meitä kanssaopiskelijoita sekä opettajaa ja kaiken lisäksi ilmastointi kärsii ja kaikki meidän hengittämä ilma, niin sehän siis
vaan saastuu, kun te tuotte likaisia takkeja. Siis mä en kestä tätä. Tämä on kirjaimellisesti 1984. Suosittelen teille villasukkia. Siis mä en ymmärrä mikä noita kaikkia vaivaa. Miksi niiden pitää tuoda niitä takkeja sinne luokkaan? Siis eikö ne oikeesti käsitä kuinka paljon se saastuttaa meidän ilmaa? Niiden tuolla pölyssä ja kaiken maailman moskassa olevat takit, jotka kaiken lisäksi vielä rahisee ja pitää semmoista ärsyttävää ääntä. Mä en pysty keskittymään tunnilla eikä kuunnella mitä opettaja puhuu, kun ne vaan hankaa niiden takkeja yhteen ja No niin, käydään sitten vähän läpi sitä vapaaseen tahtoon liittyvää teoriaa, että päästään tekemään tehtäviäkin jossain vaiheessa. Mä koitan olla tyydystyttämättä teitä kuoliaaksi. Mutta ihan muutama sen perusjuttu, eli vapaalla tahdollahan tarkoitetaan sitä, että mä voin tehdä vähintään 2 eri... No itse asiassa on ihan turhaa käydä läpi mitään vapaata tahtoa, koska se on todistettu hiukkasfysiikan tasolla, ettei vapaata tahtoa voi olla olemassa. No joo, toi on ihan hyvä huomio ja hyvä pointti, mutta tohonkin vasta-argumenttissa esimerkiksi se, vaikka se tunne, että musta tuntuu hyvin vahvasti siltä, että niin kuin vapaa tahto on olemassa, että mä pystyn valitsemaan 2. Sitä selittää mainiosti konfabuloinniksi nimetty termi, ellet sitä tiennyt arvonopettaja. Joo, tiesin, tottako. En vapaasta tahdosta tiedä kuin sen, että tahtoni, että hän hientää minut noin, ei ole täysin vapaa. Te ette ymmärrä, mä oon menettänyt enemmän kuin te pystytte edes kuvittelemaan. Kaikki tää taito, kaikki tää työ, tää ahkeruus, kaikki meni, koska mä kerran annoin huomioni mennä ja kaalasin, kun ei pitänyt. Kohta on jo kulunut varttia, että tunti on alkanut. Pitäisikö lähteä? Joo, no vartin jälkeen mä kyllä lähden ihan vittuun täältä. No itse asiassa tuolla se ei ole kyllä mitään sääntöä tai laki, joka sen sallisi. Kerrankin samaa mieltä. Me ei todellakaan lähetä mihinkään. No en mä sitä tarkoittanut, että mä kyllä lähtis. Stranger Thingsin kanssa, että se kuinka pitkään niin se kestää niin jokaisen kauden jälkeen. Niin viimeisimmästä on 3 vuotta nyt ja sitä eikö se niin 3 vuotta myös? No on kyllä ihan varmasti. Jotenkin muutenkin, että sarjat on nykyään vähän lyhyitä. Mihin sä oot menossa? Opiperu meidän tunnin. Hah? Kyllähän tässä valmistutaan, mutta Jodelia katsotaan aina aamupuuron kanssa silti. Mä en vieläkään tiedä, miksi pituus mä nähdin tää paskaa mukaan. No kyllähän mä nyt jään kaipaamaan totta kai tätä lukioaikaa ja ehkä eniten opettajia ja sitä kuinka hyvää huolta ne on meistä pitänyt täällä ja kuinka mukavia ne on ollut ja yrittänyt niinku opettaa meitä kaikkia ja no niin ja ehkä jotain ihmisiäkin, mutta opettajia lähinnä. No, sulta tuli tonni, mutta meikä poika tommoset pikkurahat tuplaa päivässä tai maksimissaan 2. Muistakaa, stay loose, play 7 dues! Itse asiassa eihän se oppiminen tähän lopu, se nimenomaan alkaa tästä, koska nythän me ollaan käyty vasta tätä proto-oppimisen
vaihetta vai mitenkä se, kun minä en psykologiaa kirjoita, mutta minä muistan jotain näistä protojutuista. Siellä oli jotain protojuttuja, mutta itse asiassa nyt vasta oppiminen alkaa, kun mennään yliopistoon ja silleen näin kyllä. Täältä pääsee pois. Niinku oikeesti. Hyvää iltapäivää. Tervetuloa Historia 2-kurssille. Me tehdään täällä 200 studiotehtävää.